Hyvää morjesta. Pete täällä pitkästä aikaa. Nyt mennään joulukuuta jo puolen välin tietämillä ja edellistä YouTube-videosta on vierähtänyt semmonen 8 kuukautta aikaa, eli pääsi käymään ehkä se semmonen pieni perinteinen fripamatskua tekeville, jotka eivät sitä työkseen tee. Semmonen pieni, että sitten kun pääsee heitteleen, niin sitten hiukan ehkä motivaatio noiden videoiden tekoon lopahtaa, mutta katsotaan, jos tässä pääsisi taas uudestaan vähän kärryille ja rupeisi kuvailee juttuja, koska viime kesällä oli paljon kyllä matskua suunniteltuna ja ihan omasta mielestäni ihan hyvääkin sellaista, mutta katsotaan, en lupaa tälläkään kertaa. Voi olla, että talvella tulee muutama video ja sitten taas vedetään kesäunta, mutta tää vuoden viimeinen, katsotaan jos mä saan jonkun vuosirecapin kuvattua vielä tässä, kun olen sairaslomalla, niin tässä on vähän luppoaikaa. Jalka siis leikattiin ja toivottavasti se myös auttaisi sitten ensi kesää, että pystyisi pelaamaan vähän enemmän. Mutta siitä ehkä enemmän sitten siinä mahdollisesti tulevassa kausirecap-videossa. Mutta Discmanian pojat läväytti meitsille tämmötteen. En suunnitellut hommaavani tämmöstä, mutta otan mieluusti totta kai vastaan. Siitä iso kiitos Discmanian pojille sinne varastolle ja muutenkin koko poppoolle. Katsotaan mitä täältä tulee. Mä oon jokuisia kattellut jo. Setälän Mikon ja Hyttynen on käynyt tekemään perinteiset videot, niin mielenkiinnolla odotan. Aika jännä tämä Lost Stones-konsepti. Itse en varmastikaan rupea kaikkia keräilemään, mutta mä toivon, että täällä olisi muutama sellainen kiekko, mitä mä oon ehkä vähän kuolaillut noista videoista, että pääsis itse kokeilemaan. Mä en aika vanhoilla kiekoilla noin pääsääntöisesti kyllä niin kuin heittelen, mutta katsotaan, jos sinne jotain lisäyksiä tulisi. Muutamia tälle kaudelle toki tuli, mutta katsotaan niistä sitten enemmän. Mutta katsotaan, mitä tää boksi on syönyt. Ja katsotaan siinä samalla sitten vähän, että voisiko siellä olla semmoitteita lötiä, mikä mahtaisi mullekin päkiin itselle tulla. Jaha, se varastonpojakki on ollut samaa mieltä, että videoita on tullut vähän nirkosella tahdilla. Otetaan motivaatio siitä mukaan. Pinniä, perinteistä. Täällä on jotain koodia. Katsotaan, mä katselen niitä vähän. Täällä on kuulemma tämmönen muista videoista tuttu jo puolikas aarrekartta. Niitäkin olette varmaan jo nähnyt muissa videoissa. En rupea sen enempää niitä. Sitten tämä punaisen boksin varmasti puhutuin halutoin kiekko eli P3X, joka itselläkin on ollut Innovan tehtaan ajoilta jo päkissä. Ymmärrän hyvin, miksi esimerkiksi Eagle tätä kauheasti heittää ja ymmärrän, että tämä oli hyvin haluttu lötä. Ja nyt se on tullut takaisin ja ai että kun on ihana flätti. Normaalisti ei hirveästi piidillisistä kiekoista tykkää, mutta jotenkin tässä se vaan menee hyvin. Ja tosiaan on itsellä ollut vanhat Förröset monta vuotta jo heitossa. Tänä vuonna vähän kokeilin noita hienoja Cloudbreaker-stämppisiä linkkejä siihen, mutta eiköhän joko tämä tai sitten ne vanhat kunnon Förröset löydä tiensä takaisin päkiin. Niin kuin sanoin, mä heitän aika vanhoilla kiekoilla. Tää on yllättävän jäykkä, mutta siis hyvän tuntunen ja glowy kiekko, niin ai ettien että. Jaha. Ja varmaankin MD3 kyllä, 180 grammanen X-Outti. Näitä mulla muutama jo onkin, niin menee varmasti työstöpäkiin. DD3 stokkia, aika nätit svirlyt. 173. Jos ei toi jalka ihan hirveästi tuo lisää voimaa heittoon, niin DD3 rupeaa olemaan jo niinku pois meikäläisen päkistä. Ei riitä, vaan leseet heittää. Mutta toivotaan, että ensi kaudella saataisiin vähän selkään otkeimmaksi ja
jalkaa paremmaksi, niin saataisiin vähän voimaa siihen heittoon. Niin saisi ehkä sitä 100 metriä rikkiä. Sitä kautta myös pääsisi DD3 heittää. Tykkään kiekosta tosi paljon. Kuka nyt ei tykkäisi Desson tyyppisestä kiekosta? Harmillisen vähällä vaan riittää käsi siihen. Ja sitten vähän misprinttiä. Geomuovinen linkki. Mä en oikein linkkiin päässyt koskaan sisään. Se on piinillinen, joo, mutta en tiedä, ei oo not my cup of tea. Mutta hyvä kiekko varmasti muuta. Vanguard Creator Series 171. Hieno swirl. En ehkä vihreästä stämpistä. Mutta Vanguard on ehkä semmoinen tällä kaudella niitä lötiä, mikä halusin kauheasti kokeilla, koska yhteen väliin heitin paljon niin kuin suoria näitä Paul McBeth 3 kertaa Thunderbirdeja, jotka on siis melko suoria, mutta kuitenkin pikku feidi loppuun. Niin on paljon kuullut, että tämä Vanguard olisi siellä niin sanotusti Thunderbird-osastoon, niin tämä menee varmastikin testiin ja on kyllä todella mukavan tuntunen käteen. Ja tykkään tästä muovista, vaikka ei tämä nyt ihan ole sitä stratomuovia, mutta näillä svirlyllä kuitenkin. Tämä menee varmasti kokeiluun. Se, että meneekö tämä liian päällekkäin mun instinktien ja FDn kanssa, niin sen näkee sitten, mutta tämä on just niitä, mitä toivoin päästä kokeilemaan, että tämä on oikeasti ihan plussa-aine, jos ajatellut täällä Creator Series kiekkoja olisi. Olisi ehkä voinut lukea nämä speksit vähän paremmin. Tactics sanois jonkun maalainen. 174 softi taktiikki. Hyvä kiekko. Oikein. Niin kuin, toi oli se, mitä paljon puuttui niin sanotusti Dishmanian line-upista aikoinaan, kun toi tuli. Ja kyllähän semmonen sitten tuli, mitä mä toivoin. Lux Vapor DD. Mä jonkin verran loppusyksystä rupesin heittää stokki DDtä. Tavallaan niin kuin, oikein niin kuin hysseflippikiekkoa hain siitä niin kuin vähän Eco DD3 tilalle. Ihan vaan sen takia, että mua ärsyttää, jos mä hukkaan sen kiekon. Niin vaikka mulla niitä backuppeja on, mutta jos hukkaa, niin pääsääntöisesti Eco DD3 niin joutuu maksaa aivan tolkuttomia summia, että saa tilalle. Niin tosi paljon tykästyin siihen DD:hen, mutta toki loppusyksystä, loppukesästä, niin rupesi olla jo ukko sen verran jumissa, että en ehkä päässyt ihan vielä siihen DD:hen niin kuin täysin sisään. Mä veikkaan, että tämä Lux Vapori on vielä alivakaampi, mutta ehkä semmoista myös haluaisin just saada, että se oikeasti sitten niin kuin saa heittää kunnon hysseflippiin ja silti mennään oikealle, kun päkkärillä heitetään. Ja tosi hyvän tuntuinen muovi. Tätä odotan myöskin tuon Vanguardin lisäksi, että pääsen testaamaan. Mutta tämä oli oikein mukava. Ei ehkä semmonen väri, mistä tykkään, mutta niin kuin tiedätte, niin minulle nuo värit on aika tärkeitä esteettisyys ennen käyttöä. Neo FD. Aika jännä. En tykkää väristä, mutta tosi kivan tuntuinen. Tää on aika jännä. Tätä mä odotan myöskin, että pääsee kokeilemaan. Mä just tuossa jossain foorumilla aamulla höristiin jonkun jenkkijätkän kanssa FDstä, niin mulla on ollut siis varmaan se niin sanottu työjuhtaja FD on ollut, sanoisinko, että 9 vuotta päkissä. Niin sille voisi ruveta kattelee seuraajaa jo ehkä pikkuhiljaa, vaikka on mä vuosien varrella sille backuppeja ostanut ja hommannut useita kymmeniä, sanotaanko niin. Jos vaimo kysyy, niin 2. Neo FD. Tää on tosi kiva, että näitä muoveja ruvetaan pistelemään ristiin. Katsotaan, että meneekö se liian ylitteitä, tuleeko sitten semmoinen niin kuin kuppikuntia, että mä tykkään vaan sitä Neoista ja C-aineista ja sun muista, mutta semmonen oli Dishmanian Mystery Boxin sisältö. 8 lötää.
sanoisin, että niin kun rahoille tulee kyllä hyvinkin paljon vastinetta jo pelkästään tämän muodossa, mutta se, että täällä oli niin kun 2 lähestymis- kautta putterikiekkoa ja musta se on 1 stokkikiekko, näitä stoneja oli sitten niin kuin 3 kappaletta, joo. Joo, ja sitten toi 1 Creator Series, niin jos tää nyt huntin kustantaa tää boksi, niin sanoisin, että aika must buy. Toki se nyt kritiikkinä pitää sanoa, että hirveästi näissä ei ole ollut eroja loppupeleissä. No yllättävän paljon, mutta siis niin kun, eihän tätä enää tule samalla lailla kuin johonkin aikaan, että kappaskehveli ja saipas tuosta Förrösen PD tai joku tämmönen näin. Niitä ei valitettavasti tule, mutta se aika on ollut ja mennyt. Mutta niin kuin sanoin, niin rahoille saa vastinetta, varsinkin jos on yhtään kyseiseen lafkaan kallellaan, niin kyllä on rahoille vastinetta. Harmillisen paljon niitä nyt näkyy jo tuolla, tai on näkynyt jo tuolla koko ajan kirpparilla, että kaikki laitetaan lihoiksi, mutta sekin on vaan sitä, joka siihen niin sanotusti kuuluu tähän hommaan. Mutta onneksi Discmanialla on niin isot tuotantomäärät nykyään, että se trokaaminen on suurimmalta osalta kyllä vähän vähentynyt. Mutta tässä oli tämmönen Mystery Boxin unboxausvideo, ensimmäinen laatua meikäläisellä. Katsotaan tuleeko niitä lisää ja katsotaan jos mä innostun kuvailee myös sen kausiriikäpin. Tuolla on kuitenkin matskua kisareissuilta, on puhelimen syövereissä paljon, että olisi sääli jättää ne käyttämättä ja tässä tosiaan tämmöistä niin kuin huilailuaikaa on vielä jäljellä, niin katsotaan jos ne saatais eetteriin, niin saisi sinne vähän videoita ja kontenttia niin kuin nuorisolaiset typpää sanoa. Mutta ei muuta kuin hyviä joulun ajan odotuksia ja pistetään limppuliitää viimeistään keväällä. Hullut heittelee läpi vuoden. On niin vanhat, mä en enää jaksa. Peace.